Terve! Juomatestissä tällä kertaa skushis lyshelavuret drink with natate soso. Ei kai tässä ole kookosta. No, kokeillaan. Avaathanpas. Se ihan joltain käsisaippualta, eikä tää käsisaippua ole. No, kokeillaan maistaa. Täällä on jotain kökkäreitä. Kunnon köntsiä. Maistuukin vähän saippualta. Tämmösiä tän kielipaloja. Hyi. Hyi että. Saippua varmaan mulle juottivat nyt. Ei hitto, tää on kyllä 0/5. En mä täällä lysheitä eli litsiä maistanut. Sitten pätkääkään. Noi annetaan sille tälle haiseva vastalause 0/5. Hyi. Nonni, olokaa ihmisiksi. Se on moro.